Saksalainen järjestö AGR on palkinnut Opelin erittäin mukavista jakkaroista, niin katsotaan minkälaiset jakkarat on tuolla ja minkälaiset jakkarat on tuolla. Eli istuinta kun ihmetellään, niin kannattaa katsoa, että meillä on mahdollisimman hyvät sivutuet, sitten minkälaista materiaalia, semmoinen synteettinen materiaali hiostaa. Sitten pitäisi olla mahdollisimman paljon säätöjä, istuinosan säätö, sitten just tämmöistä niinku korkeussäätöä, että saadaan reisi tukea hyvin. Ja ylipäätänsä sitten niinku selkänojan tämmöisiä niinku ristiselän tuen säätöjä ja tällaisia. Niin toi on erittäin mukava istuin. Mitäs täällä tapahtuu? Nyt meillä on täällä tämmöiset melko kovat reunat, mutta se on ehkä pikkasen eri asia mennä tämmöiseen matalaan autoon kuin korkeampaan autoon. Sitten meillä on erittäin laadukkaita matskuja selkeästi. Samanlaista tämmöistä keskihengittävää muotoilua. Ja sitten meillä on yhtä lailla tämmöisiä säätöjä täällä. Kokeillaan miltä tää tuntuu. Tää on erittäin tukeva. Täällä on varmaan niin makea vetää radalla, mutta yhtä lailla ihan normiliikenteessäkin tämmöiset tukevat istuimet, niin ne on todella mukavia. Eli yhteenvetona sanoisin niin, että tässä on molemmissa todella makeat istuimet omaan tyyliinsä sopivalla tavalla.